Se on tervehdys. Aamupala on äskettäin syöty, joten energiaa riittää siihen, että jaan jotain lyhyesti sinulle. Ja Raamattu sanoo, että ihminen ei elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Ja tänään mä haluan lyhyesti jakaa sulle elävästä ja käytännönläheisestä uskosta. Ja elävä ja käytännönläheinen usko voittaa aina uskonnollisuuden. Joten valitse elävä usko. Ajattele Jeesusta. Miten Jeesuksessa oli valtava vetovoima. Ja sä saat myös olla Jeesuksen kaltainen, koska sulla on sama henki, joka herätti Jeesuksen kuolleista. Otetaan esille evankeliumin Luukkaan mukaan 15. luku jae 1 ja jae 2. Ja luen tämän 3.3.3.8 käännöksestä. Täällä kerrotaan näin. Ja kaikki publikaanit ja syntiset tulivat hänen tykönsä kuulemaan häntä. Mutta fariseukset ja kirjanoppineet nurisivat ja sanovat, tämä ottaa vastaan syntisiä ja syö heidän kanssaan. Ajattele, miten ihana asia siis huomaa, että kaikki syntiset ja publikaanit tuli Jeesuksen luokse. Ja tänä päivänä me saadaan lähestyä tämän ajan syntisiä, tämän ajan publikaaneja. Ja jakeesta 2 heti huomataan tämä uskonnollisuus. Fariseukset sanoo, että kuule Jeesus, tämä ei sovi, tämä ei ole oikein, että sä seurustelet ja aterioitset syntisten kanssa. Ja Jeesuksesta vuoti jotain yli. Daavid sanoo, minun maljani on ylitse vuotava, overflow. Ja sä saat olla myös ylitse vuotava malja. Ja ikään kuin tulee mieleen tässä niin kuin näkynä plus- ja miinusnapa. Että sä olet se plus-napa, sä olet se Jeesuksen edustaja maan päällä. Susta vuotaa se Jumalan läsnäolo ja voitelu yli. Ja miinusnapa on ne ihmiset. Se on se arkitodellisuus, missä sä elät. Ehkä sun työpaikalla, ehkä sun koulupaikalla, missä sä kohtaat ihmisiä. Ja kun ne ihmiset tulee sinne sun lähelle, niin ne tulee sinne Jumalan todellisuuden voimakenttään ja vaikutukseen. Ja plus- ja miinusnapa on niin kuin magneetti, jotka koskettaa toisiaan. Ne on kosketuksessa toisiinsa. Ajattele Jeesusta. Ajattele tauluja, joissa on maalattu kuva Jeesuksesta. Olen nähnyt niitä eläessäni ehkä 10-15. Ja kaikissa niissä Jeesus oli vakava ja jollain tavalla vähän surunmielinen Jeesus. Mutta on nähnyt yhden taulun, jossa Jeesus hymyili näin. Ja tiedätkö, Jeesus on keksinyt myös ilon, kaikki tunteet, huumorin tajun. Jeesus oli täynnä elämää, täynnä vapautta, täynnä voimaa ja täynnä iloa. Ja tämä uskoelämä ei ole aina liian vakava juttu. Ja joskus tapaan ihmisiä, uskovia, jotka on ikään kuin liikaa jalat maassa. He on ehkä Jeesuksen omia, mutta he niin kuin päällään ymmärtää teologisia asioita ja käsittää. Ja he on pelastuneita. Mutta he on jollain tavalla maailman niin kuin siellä niin kuin tien pinnassa kiinni liikaa. Sitten joskus tapaan uskovia, jotka on liikaa siellä ylhäällä. Eli mä itse olen karismaatikko ja mä rakastan armolahjoja, mä rakastan Jeesusta. Mutta silloin kun sulla on jalat maassa ja pää taivaassa, niin silloin sä olet niin kuin Jeesus, koska Raamattu sanoo Jeesuksesta, että hän oli tosi Jumala ja tosi ihminen. Halleluja. Ajattele Jeesusta. Ajattele sitä, että Jeesus tulisi sun kotiovelle. Soittaisi sun ovikelloa. Jos ei ovikello toimi, niin ehkä hän koputtaisi sun ikkunaan tai oveen. Sä avaisit Jeesukselle. Ja nyt seuraava, mitä mä sanon, niin pikkusen ehkä romuttaa joidenkin käsitystä Jeesuksesta. Raamattu sanoo, että Jeesus meni tapansa mukaan sapattina synagogaan. Ja jos Jeesus tulisi sun kotiovelle, vaikka huomenna,
ja kysyisi, että rakas ystävä, lähdetkö sä mun mukaan? Niin kertoisitko sä Jeesukselle, minne sä haluat hänet viedä, ehkä esitellä paikkoja? Vai kuuntelisitko, minne Jeesus haluaa sut viedä? Jeesus voisi olla, että hän lähtisi sun kanssa rukousiltaan keskiviikkona kello 19 tai sunnuntai päiväkokouksen kello 11. Mutta saattaisi olla, että Jeesus tulisi Suomeen, sun kotiin ja saattaisi sanoa, että mä en ole koskaan maistanut Hesburgerin juustokerrosateriaa. Tai hän menisi paikalliselle kuntosalille tekemään voimannostoliikkeitä, rakastamaan voimannostajia. Hän saattaisi mennä paikalliseen baariin juomaan suomalaista kahvia, rakastamaan sen ajan syntisiä, tämän ajan syntisiä. Hän saattaisi tulla sun kotiin ja kokeilla, minkälainen suomalainen sauna. Ajattele. Tai jos sulla on moottoripyörä, niin hän saattaisi tulla sun kyytiin ja ajatella, että wow, tällaisia teitä ja tämmöinen moottoripyörä sulla on olemassa. Eli me ollaan tavallisia ihmisiä. Muista, sä saat olla Jeesuksen kaltainen. Pää taivaassa ja jalat maassa, jossa yhdistyy tosi Jumala ja tosi ihminen. Ja sä saat olla sellainen, jolla on kontaktipintaa tämän ajan ihmisiin. Joskus tapaan uskovia, joilla on kaikki ystävät ja kaverit uskovia. Ja jos sä ole yhtään ei-uskovaa kontaktia, niin se tilanne ei ole optimi. Jeesus tuli syntisiä ja sairaita varten. Ja sä olet täällä Jeesuksen edustaja maan päällä Pyhän Hengen voimassa. Ja mä haluan näihin sanoihin toivottaa sulle siunattua päivää ja ollaan yhteyksissä. Se on hei.